Tervetuloa Kuhmon ilmailutapahtumaan kesällä 2012. Fly-in on Suomen ilmailuliiton virallinen eksperimenttaarakentajien ja lentäjien kesäpäivä, jonka kaikki lentäjät ovat tervetulleita. Kuhmo sijaitsee Suomen puolivälissä ja ilmailutoimintaa paikkakunnalla on harrastettu 60-luvulta lähtien. Pieni lentokenttä rakennettiin talkoovoimin ja sitä on kunnostettu viime vuosina paljonkin. Kuhmon ilmailukerho perustettiin vuonna 1959 ja toiminta oli vilkkaimmillaan 1960- ja 70-luvulla. Kerho oli aikanaan yksi Suomen vilkkaimmista purjelentokerhoista. Kerhon omistuksessa onkin ollut vuosien mittaan kymmenkunta purjelentokonetta. Vintturien lisäksi koneita on hidattu moottorilentokoneellakin, onpa kerholla ollut yksi oma Cessna. Alkuaikoina kenttä oli pieni ja reunaesteet olivat mittavat. Tässä laskeutuu Muha tehopurjelentokone. Kerhon toiminta alkoi virkistyä jälleen 2010-luvun saapuessa ja kerholle hankittiinkin oma ultrakevyt lentokone keväällä 2011. Kerhon toimintaan onkin jälleen löytynyt uusia innokkaita ihmisiä. Ultrakevyt lentäjän lupakirjakurssilla on tällä hetkellä jopa toistakymmentä innokasta. Kenttä on kunnostettu talkoovoimin. Uusi tuulipussi on hankittu, hallikin on rakennettu. Kesällä 2010 kenttä pinnoitettiin kivitukkalla ja se jyrätään nyt säännöllisesti joka kevät. Pinta on kova ja kiinteä, eikä reunaesteitä enää ole, kuten alkuaikoina. Kuhmo Fly-in järjestetään 20.–22. heinäkuuta 2012. Toukokuussa ilmoittautuneita on jo yli 30 konekuntaa. Tervetuloa kaikki lentäjät! Tulkaa tutustumaan eksperimentaalkoneisiin, rakentajiin ja viettämään hyvää aikaa rauhallisessa kainuulaisessa ilmapiirissä. Tervetuloa katsomaan Kuhmon maisemia. Kuhmon 4. Fly-in järjestetään Kuhmon lentokentällä 20.–22. heinäkuuta. Tilaisuus on avoin kaikille ilmailusta kiinnostuneille ja se on Suomen ilmailuliiton virallinen eksperimenttaarakentajien kesäpäivä. Tule tutustumaan monenlaisiin lentokoneisiin, keskustelemaan ilmailusta lentäjien kanssa ja viettämään hyvää aikaa. Lisätietoja tilaisuuden ohjelmasta ja sisällöstä löydät www-sivulta www.kuik.fi.